Tervehdys, minä olen herra Monotoni ja tämä on Minimoottor Racingin jakso 23 ja kuten näkyy, niin kummalla puolella se on? Tolla puolella. Jouluspesiaali. Muita spesiaaleja tässä jaksossa ei olekaan, mutta jotain sentään. Mitäs täällä olisi? No itse asiassa... No katsotaan, Weekly Challenge, Mini Motorway, Notorways. No motorways are offered, joo, eli ei motoreita. Tuplasti tietä ja... Aha! Vinottain menevät tiet vaatii tuplamäärän noita teitä. Mut joo, hei, tää on tämän päivän spesiaali, niin mennään tänne Daily Challengeen ja toi Weekly Challenge pelataan sitten seuraavaan videoon. Weekly choices are no mystery, okei. Okay. Joku on aina circuleita. Joo, lähdetään sillä liikenteeseen. Jahas, eli punaiset on aina ympyröitä. Ja sillä lähdetään liikenteeseen. Noin, ja se on siinä. Ja kattoo. Nyt on siis 23.12. Ja mä yritän heittää tämän videon saman tien pihalle. Se on vaan kaikennäköistä muutakin tekemistä, mutta ei se mitään, ei se mitään. Onneksi mun editointiprosessi on hyvin yksinkertainen. Oho. Tää onkin muuten ikävä. Ikävä alku, joo. Niin, punaiset on aina ympyröitä ja sitten viikkovalinnat on niitä mysteereitä. No, mikäs siinä? Se on tietty vähän tyhmää, että ne on sillä, että siinä muka tehdään valinta. En tiedä sitten, että onkohan se arponut siihen kumpaankin valintaan vaihtoehdot valmiiksi ja sitten klikataan toista ja saadaan jotain. Vai arvoako se painamisen jälkeen? Ei, se olisi tyhmää. Todennäköisesti se on arponut etukäteen ne, ja sitten valitaan niistä, että se on niin kuin oikea valinta, vaikka ei olekaan oikea valinta. Joo. Oho. Tehdään siihen vähän tyhmempi tie. Ei vitsi. Noin. Toi näyttää kivemmalta vaan. Oho. Joo, pistetäänkö noit siihen? Joo, ja sitten toi tuohon. Aha. Okei. Jotenkin tuntuu, että tästä kentästä on tulossa aika vaikea. Eli tästä tulee lyhyt peli. Jaas. Viekstottiin oikealta, nyt vasemmalta vai? Ei, oikealta. Jaas, roundabout. Okei. Se voisi laittaa tuohon. Laittaisiko sen siihen? Ei tässä niinku mitään ongelmaa ole. Mutta, niin. En tiedä sitten. Liikennevalto olisi voinut olla parempi. Tässä on kuitenkin kummallakin niin lyöt matkat, niin... Itse asiassa, miksei noin? Aha! Voihan... Saakohan tätä... Voi vitsi, toi on vähän niinku...
Heck. Katsotaas nyt. Kun toi on niinku... Ja toi on... ikävästi tossa. Jaa, nyt onnekin... Juu, oikealta vaan. Mitä jos ne tulis täältä? Ei tarvi sotkea tuota. No. Katsotaan, miten tää homma etenee tästä vaan, että... Oi, oi. 23. päivä ja kello on muuten jo 7.13 aamulla. Tämmönen mielenkiintoinen aika. Vapaa päivä, niin... Tarvitsi pientä remonttia tossa tehdä, mutta ei vitti ruveta metelöimään näin aikaiseen aamusta. Niin tässä on hyvä aikaa sitten tehdä vaikka mini motorways-video. Jepulis, onks täällä... Aha, onks toi nyt... Joo. No joo. Tehdään tosta. Siltoja ei ole. Kun tästä olisi voinut... No en tiedä. Ehkä motori. Liikenneympyrää ei saa tähän mitenkään järkevästi. Jahas. Tämä onkin ikävä. Paitsi jos... No tossa voisi vetää tämän motorin, mutta se olisi vähän niin kuin huonoa käyttöä sille. Tietysti voisi vetää motorin tästä ja heittää sen johonkin näille maan ja siitä jakaisi kahtia nää. Saisi vapautus yksi silta tosta. Hei. Tää voi olla ihan hemmetin typerää, mutta... Eikö se ole vähän niin kuin koko juttu mun pelaamisessa yleensä? Vai miksi tehdä noin? Kun ne vois tulla oikeastaan tohonkin. Ja sit ton voi... Hetkinen, täällä tapahtuu jotain... Ei kun niin. Juu, nää kulki tohon. Ja nää... Nyt pääsee tonne. Mutta mä toivoisin, että tosta menisi enimmäkseen. Niin... Hei. Niin. Se silta ei ole vielä vapautunut. Näin nopeasti mä unohdan nää hommat. Mitä piti tehdä? Ja keltaisia. Tota noin. No. Jees, tästä tuli nyt vähän muutenkin niinku... Jaa, selvä. Oho. Oho. Ei vitsi. Noin. Okei. Okay. No jaa, oikealta vaan. Yksi ilta.
Tota noin, auttaisiko se jotenkin? Kaikki sujuu heti kun sanoin. Joo, no, mut kaikki sujuu aika hyvin. Suhteellisen hyvin. Tässä nämä keltaiset, ne on hirveästi tukit tuota. Oliko... Liikenneympyrä. Ei täällä nyt oikein ole semmosia... ongelmakohtia varsinaisesti. Hitsi. Tosta kun pääsis. Hetkinen, mites... No toikin on ihan jees tossa. Noniin. Toihan oli ensimmäinen hyvin tullut kauppa koko pelin aikana. 600 pistettä saavutettiin justiinsa. Vähän mietin, että ihme jos pääsee tonnin yli tässä. Ei tää nyt sillä lailla kovin hyvin lähtenyt alkuunsa liikkeelle. Että ja näköjään tossa tulee ongelma. No. Siitä saatiin vähän lisäkapasiteettia. Kaikki. No toi keltainen. Siinä alkaa muuten olemaan huonosti asiat. Saisikohan tosta... En tiedä. Jos tän vetäisi tota kautta sittenkin, mutta... Keltainen rauhoittu. Ja motari. Siistiä. No. Tämä peli etenee ihan jees. Ei tässä mitään. Okei. Punaiset. Alkaako vähän jo? Joo, se alkaa kuormittua. Ha, toi oli kiva. Joo, mitenkäs nää? Tosta voisi tietty keltaisen vähän niin kuin yhdistää tonne, mutta... Mut sitten taas ne keltaiset voi lähteä ajelemaan pidemmällekin. Tää on aina semmoista... Jahas. Okei, toi ei pärjää. Tota noin. Itse asiassa joo.
Ei, mä katsoin väärin. Mitä? Siis mulla on kaksi motaria. Juu, en mä kattonut väärin. Kuinka se tehdään tämmönen temppu? Se on vaan, että no, se poistuu tarpeeksi nopeeta. Aha. Hei. No. Okei. Toi oli vähän ikävä, toi uusi keltainen. Jahas, toi nousi. Hetkinen. Tota ei kyllä ennen ollut tuossa edes. Just. No itse asiassa muuten tossa on. Pientä ensiapua tonne, mutta niin. Niin, ja tää jäi kesken. Noin. Ja tuolla on nytten taitamattomia kusvekeja. Ne vähän niin kuin lokkaa ton parkkipaikan ite. Siellä ei mitään oikeeta hätää pitäis olla. Roundaboutteja olisi ihan pirusti vaan. Hei, päästiin yli 1000. Uhuu. Tavoite saavutettu. Mikä nyt? Autoa tulee ja menee koko ajan, mutta. Mä en tiedä siis. Toikin on, että ei siinä uskalla oikein tota liikenneympyrää heittää, kun se hidastaisi kyllä. Mutta hidastaisiko se enemmän kuin tää näitten jatkuva hidastelu tässä? Ja. Mikä juttu? Laittaa kaikki punaiset töihin tuolta, mutta saan autoa jonoksi asti, mutta ja koko ajan tulee lisää, mutta se ei oikein nyt niinku. Ja toi punainen, ai vitsi. Ja tuollakin on ongelmia. Jei, traffic lights. Ei enää mitään hyötyä. Hei, tuokin on punainen. Onko, on siltoja. Siitä nyt tommonen hätäkeissi vaan tonne, mutta joo, ei. Joo, tossa olisi pitänyt tehdä muuten, niin. Liikenneympyrän sijaan tehdä semmoinen pikkuinen lovi siihen ja sieltä se toinen tie tuohon punaiseen vaan, niin se olisi auttanut ehkä. Mutta joo, hei, 1600. Ihan jees. Tähän päivään sanotaan näin. Mutta joo, siinä oli kenties joulun spesiaali. Vedänköhän tuon viiklin tuosta vielä perään, se tulee erillisenä jaksona, mutta katsotaan hei. Ei muuta kuin hyvää joulua ja kiitoksia katselemisesta ja se on moro.